Haywoods Hollywood Horses on firma, joka kouluttaa hevosia elokuvia ja tv-sarjoja varten. Firman omistaja saa eräänä päivänä mystisesti surmansa kolikon pudotessa taivaalta hänen päähänsä. Omistajan poika Odis Junior alias OJ jatkaa isänsä työtä. Puoli vuotta myöhemmin firmallaan vaikeuksia ja OJ on joutunut myymään hevosiaan entiselle lapsitähdelle Ricky Tube Parkille. OJ ja hänen siskonsa Emeraldin Emin viettäessä iltaa yhdessä sisarukset huomaavat yhden hevosistaan karkaavan. Tätä seuraa mystisiä sähkökatkoksia, joiden aikana OJ näkee taivaalla lentävän lautasen. Em päättää, että sillä on saatava kuva. Komediasarjosta tunnettu Jordan Peele räjäytti elokuvan muutama vuosi sitten esikoisohjauksellaan Get Outilla. Kauhuelokuvan sosiaalinen kommentointi häikäisi yleisön. Pari vuotta sen jälkeen Pil sai katsojat hytisemään pelosta asnimisellä elokuvalla. Sanomattakin selvää siis, että hänen kolmas elokuvansa, Nope, keräsi paljon odotuksia hartailleen. Itsekin odotin sitä kuin kuuta nousevaa, ja oli oikein tuskallista, kun elokuva julkaistiin Jenkeissä monta viikkoa ennen Suomea. Nyt vihdoin pääsin todistamaan, ettei elokuvasta ole intoiltu suotta rapakon takana. Lähdetään kuitenkin liikkeelle elokuvan heikommista puolista. Pitää nimittäin myöntää, että kesti aikansa ennen kuin koin pääseväsi kunnolla sisään Noupin maailmaan. En osaa tarkalleen sanoa, mikä sen alussa oli ongelmana. Yleensä kuitenkin nautin siitä, kun elokuva ottaa aikansa tarinaansa valmistautuessa. Kenties Otis Juniorin hahmon introvertisuus vaikutti kokemukseen siitä, etten päässyt heti sisään hänen majeellen maisemaansa. Positiivista on kuitenkin se, että kaikki elokuvassa kerrottu on kiinnostavaa ja sitoutuu selvästi laajempaan tarinaan. Koska elokuvan päähenkilö kasvattaa hevosia elokuvateollisuudelle, on sen tarina totta kai linkittynyt vahvasti Hollywoodiin. Se myös alkaa 90-luvulla God Home-nimisen TV-sarjan kuvauksissa tapahtuneesta katastrofista. Kyseinen sarjan simpanssi tähti sai raivokohtauksen kesken kuvausten, vammauttaen ja mahdollisesti surmaten osan ohjelman tähdistä. Tästä hyppäämme nykyhetkeen, jossa OJ saa potkut eräistä kuvauksista hänen hevosensa riehaannuttua. Syytähän tosin oli se, että OJn turvallisuusohjeita ei noudatettu. Eläinten kaltoinkohtelu viihteen vuoksi tuntuikin olevan Nopin kertomaan tarinan ydin. Godia esittävä simpanssi suuttui säikähtäessään puhkeavia ilmapalloja. Ocean hevonen taas häntä häirinnyttä kuvausryhmän jäsentä. Entinen lapsitähti, nykyinen länkkäriteemapuissaan omistava Tube, yrittää valjastaa elokuvan hirviön shownsa betonaulaksi. OJ sen sijaan viihtyy paremmin hevosten kuin ihmisten seurassa ja näkee tämä selvästi osana perhettään. Vaarallisimmillakin hetkillä hän sanoo palaavansa ranchilleen, sillä hänellä on suita ruokittavana. Tämä ymmärrys eläimiä kohtaan on myös se, mikä johtaa O.J.'n voittoon elokuvan hirviötä vastaan. Hirviötä, jonka hän nimeää Jean Jacketiksi. O.J. tajuaa ensimmäisenä Jean Jacketin olevan nimenomaan eläin eikä avaruusalus, minkä kaikki muut sen olettivat olevan. Hän tajuaa sen olevan nälkäinen saalistaja, joka kokee tuijotuksen haasteena ja uhkauksena. Näin ollen hän myös keksii keinon taistella petoa vastaan, tämän luontoa hyväksi käyttäen. Ei myöskään ole ihme, että hirviöistä spektaakkelin tekevä Tube päättyy Jean Jacketin syömäksi. Hänhän nimenomaan kutsuu suuren joukon ihmisiä tuijottamaan tätä tuntematonta hirviötä. Tubeen ongelma on siinä, että vaikka hän todisti lapsena simpanssin hyökkäävän kollegoidensa kimppuun, ei hän osannut ottaa tästä opikseen. Apinahan ei satuttanut häntä, vaan tuli jopa riehumisen ja päätteeksi tervehtimään Tubea. Entinen lapsitähti siis on koko elämänsä oppinut eläinten olevan jotain, jota käyttää hyväksi viihteen ja rahantekoon, kuvitellen samalla olevansa itse turvallisessa näiden vihalta. Hänelle ei siis tule mieleenkään, että Jean Jacket voisi kääntyä häntä vastaan hänen yrittäessä tyydyttää hirviön nälän oucheilta ostetuilta hevosilta. Hevosilla, jotka ovat syypille vain ostettuja hyödykkeitä rahantekoa varten. Edward Muybridgein laukkaavaa hevosta pidetään kuulemma ensimmäisenä liikkuvana kuvaa tuottamana kuvasarjana. Elokuvassa OJ ja M sanovat olevansa kuvasarjan ratsastajan jälkeläisiä. He kertovat ratsastajan olleen elokuvan ensimmäinen näyttelijä, stuntimies ja eläintenhoitaja. M erityisesti painostaa, kuinka tuntemattomaksi jäänyt ratsastaja oli musta. Luonnollisesti aloin heti miettiä, kuinka tämä sitten peilautuu OJn ja Emin nykytilanteeseen. Selvä on ainakin se, että aivan kuten historia unohti Mybridgein ratsastajan henkilöllisyyden, myöskään OJ ei saa tarvitsemansa ja ansaitsemansa kunnioitusta kuvauksissa. Hän on jatkuvasti viisain ihminen huoneessa, mutta tämä ei 2020-luvullakaan peilaudu hänen saamaansa menestykseen. Mainos katko! Ugly cookie. on laittanut viisaat päänsä yhteen meidän leffamedian tekijöiden kanssa ja pähtänyt lähettää meillekin vähän näitä keksejä maistettavaksi. Ja on jo, jo vähän näitä että on pakko sanoa, että mm, mm, mm. on siis todella maukkaita kulkea tällaisia jenkkityylisiä. Ihan ihanan pehmeitä sisältä. Siis herra jäsas, mä en tiennyt, että keksi saa olla näin pehmeä. Enkä ole koskaan varmaan syönyt ennen tämän tyyppistä, tällaista oikein aitoa amerikkalaista kuukieta. Suosittelen lämpimästi. Ja kokeileminenkin on todella helppoa nyt, kun Ugly tarjoaa kaikille mun kanavan seuraajille ja muille leffamedian seuraajille ää, 10 prosenttia alennuksen teidän seuraavasta tilauksesta. Eli laitat vain koodin leffamedia sinne uglycookie.fi sivuston verkkokauppaan ja ai, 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 kohta pääset herkuttelemaan kekseillä. Mulla on tästä tämmönen valkosuklaakeksi valkosuklaa keksi just menossa ja ai vitsittää on kyllä hyvää. Mm -mm -mm. Ja jos on jostain syystä rahat lopussa, niin pidä silmällä nyt tämän kuun aikana kuvakarju kanavaa, koska voi, voi, hyvin olla, että johonkin näistä videoihin tulee sitten semmoinen pieni arvonta ja katsotaan, jos jollekin onnekkaalle saadaankin lähetettyä oma paketti vähän ugly cookie tai Käy tsekkaamassa fi sivulta lisää tietoja, koodilla leffamedia 10% pois ja herra jestäs, kyllä kannattaa, koska hyvältä maistuu. Mm, mm. Mm, mm, mm. Ohjelma jatkuu. Tämä lienee myös syy siksi, mille M niin kovasti haluaa saada kuvan ranchia piinaavasta hirviöstä ja päästä sen avulla kuuluisaksi. Hän on kasvaissaan nähnyt, miten huonosti hänen perhettään kunnioitetaan ja naisena saanut vielä annokseen lisää dissausta isältään, kun tämä ei antanutkaan tytön kouluttaa hevosta, joka hänelle luvattiin. Suomalaiseen mielenmaisemaan kuuluisuuden ja vaurauden tavoittelu tuntuu pinnalliselta, mutta OJ ja Emin tarinaa katsoessa ymmärtää, miten huonosti näitä asioita jaetaan. Heywoodin sisarukset ehdottomasti ansaitsevat tavoittelemansa menestyksen. Ja Elokuva tuo kontrastiksi tähän hyvin erilaiset taustat omaavat apurit OJlle ja Emille. Angel myy heille turvakameroita ja on mukana uteliaisuudesta alieneista innostuneena hörhönä. Hän myös tuo ainoana esiin moraalisen hyödyn, mitä Jean Jacketin päihittäminen tietää. Antlers Holst taas on menestynyt elokuvaaja, joka tulee paikalle puhtaasti taiteen vuoksi. Hän haluaa vain toteuttaa yhden ihmiskunnan haaveista ikuistamalla avaruuden muukalaisen kameralla. Tämä nelikkö toimii itse asiassa varsin mainiosti yhdessä. Heidän motivaationsa eivät ole ristiriidassa keskenään ja lopulta kukin tuntuu saavuttavan tavoitteensa elokuvan lopussa. Elokuvan trailerien perusteella tiesin odottaa jonkinlaista skifikauhua. Siinä kuitenkin nähtiin asioita imaistavan taivaisiin ja jotain pyöreää lentävän hahmojen peräänkin. Lisäksi Hollywoodin ja eläinten maailmasta sai jotain ideaa markkinoinnista. Mutta sanon suoraan, että en osannut odottaa lentävän lautasen olevan eläin itse. Aluksi se ei tuntunut erityisen tyydyttävältä yllätykseltä, mutta mitä enemmän sitä näki ja mietti, sitä enemmän sitä arvosti. Eläinten kohtelun ollessa elokuvan kantava teema, tämä tuntuu ainoalta oikealta vaihtoehdolta. Lisäksi Jean Jacketin design on yksi parhaista, mitä tulee avaruusolentoihin. Jordan Peele tiimeinen nimittäin ymmärtää sen, että mikäli avaruudessa on elämää, se ei luultavasti muistuta mitään, mitä maapallolta löytyy. On jopa sanottu, että jos elämän löytäminen ulkoavaruudesta saattaisi vaatia koko elämän määritelmän muuttamista. Jean ei muistuta oikein mitään eläintä, tai sientä, minkä minä olen nähnyt. Sen taittuessa lentävästä lautasesta täyteen muotoonsa, se muistuttaa enemmänkin todella erikoiseen muotoon leikeltyä ja taiteltua kangasta. Muodostelma on kuin joku yrittäisi mallintaa kolmiulotteisen Rorschach-testin. Siitä yrittää etsiä jotain tunnistettavaa, mutta se ei onnistu. Näkö on täysin käsittämätön, mutta juuri sen takia vaikuttava. Tämä absurdi design toimii hyvänä kontrastina sillä, että Jean Jacketin käyttäytyminen on niin maanläheistä, että OJn hevostietämys riitti tunnistamiseen. Kenties joku voi nähdä tässä immersion rikkuvan ristiriidan, mutta itse nautin yhdistelmästä. Mielestäni Jean Jacketin eläinluonne auttaa antamaan elokuvalle positiivisen sanoman. OJn myötätunto eläimiä kohtaan on niin voimakasta, että se pelastaa hänet jopa täysin tuntemattomalta ja alienilta uhalta. Eläimiä hyväksikäyttävät taas päätyvät pedon ruuaksi. Visuaalisesti nouppia on miellyttävää katsoa. Lennokkaan nimenomaava kuva ja hoitavan hoitema tekee piilen ohjauksessa mainiota työtä. Hän luo kauniita laajoja otoksia, jotka ku kuvastavat hyvin Heywoodin farmin syrjäisyyttä. Jean Jacketin valtava koko saadaan hyvin esiin kuvakulmilla hahmojen perspektiivistä. Mieleen jäävät erityisesti vahvat otokset OJsta piilottelemassa vajassa ylhäältä tulevalta uhalta. Ja mahtuupa mukaan viittaus legendaariseen Akira-elokuvan moottoripyöräkohtaukseenkin. Kauhuelokuvana nope ei ole erityisen pelottava. Parhaimmillaan elokuvan tunnelma yltää kyllä intensiiviseen jännitykseen, mutta verrattuna vaikkapa Lupita jongon roolisuorituksen Asissa ei nope saa samalla lailla katsoja liimautumaan penkkiinsä. Tunnelmaa kyllä rakennetaan varsin hyvin pitämällä hahmot kireinä ja epätietoisina siitä, mitä on tapahtumassa. Mutta syystä tai toisesta siinä ei päästä aivan huipulle. Totta puheen en osaa sanoa miksi. Kokonaisuudessaan Noop on taas yksi erinomainen elokuva Jordan Peeliltä. Hän on jälleen luonut jännittävän maailman, jonka kautta kommentoida yhteiskuntaa. Elokuva tarjoaa visuaalisesti erinomaista tavaraa ja sen hahmot on kirjoitettu mainosti toisiaan tukemaan. Noop ei ole niin hyytävä kuin kauhuelokuvan soisi olevan, mutta on silti ehdottomasti katsomisen arvoinen elämys. Vähintään yhtä arvokasta on myös teidän positiivinen ja rohkaiseva palaute. Kertokaa omat fiiliksenne Nopesta ja muista Jordan piilin leffoista, kunhan ensin painatte peukkua, tilanappia ja kelloa. Kiitokset Agricookille yhteistyöstä, yhteistyöstä, katkaa leffamedia.fi ja Marvel Podcast Suomi. Rakkautta ja kaikille eläimille.